Tuossa tänne näin, tuossa on noita... Там просто прикол. Mikä on? Thank you.
has to be learned. Those who drink beer sleep well. Those who sleep well do less sin. And those who do less sins go to heaven. So join me and drink some beer. Viva! Se on puolallettu. Se on itse vaakuna. Varo vähän auto. Haluatko mennä tuonne vaan? Haluatko mennä tänne syömään vaan? Das absolute Unheil. Das ist krass.
siis semmoinen olo. Thank you.